Hei vaan kaikille. Mä lähdin tässä tekemään video kahdesta tämmöisestä työstä, mitkä mä oon tehnyt Anna-Marialle. Meillä oli tämmönen Christmas in July-vaihto tänä vuonna ja se on nyt molemmilta vähän venynyt mutta piakkoin kumpikin saa sen postiin ja sitten toinen tämmönen työ on, minkä mä olen aloittanut jo kauan sitten. Taisin tehdä tämän jossain livessä, tämän kansion, tai mikä tämä nyt sitten nimeltään onkin, ja mun on pitänyt tämä hänelle lähettää, mutta se on vaan jostakin syystä jäänyt, mutta nyt se lähtee sitten samassa postissa kuin toi Travelers Notebookikin sitten lähtee. Niin käydään läpi nämä nyt sitten. Tää on tämmönen kesäaiheisempi ja tähän mä oon tehnyt tämmösen aika isonkin tämmösen dängelin tänne, roikkuvan jutun koristeet ja täällä on kaiken näköisiä helmiä ja sitten mä oon chipboard-kuvista niin laittanut reijän ja sitten pistänyt ne tänne roikkumaan. Nämä ihan kivat. Siellä on sitruuna ja kukkia ja rusetti ja musta nämä on ihania nämä sydämet ja jotenkin kiiltää nätisti tää on tämmönen ei ystävänpäiväaiheinen, mutta ystävälle menevä niin siihen sopiva ja kauniin värinen, just semmoset mun makuuni ja myöskin Anna-Maria, mä tiedän, että myös saajan. Ainahan ei voi tehdä sitä, mikä on itsestään kaunista, vaan täytyy vähän aina ajatella myöskin sitä vastaanottajaa, hänen värimaailmaansa ja toiveitaan ja semmosia. Ja sitten päälikannen mä olen koristellut tällainen, tehnyt tommosen shakerifreimin tohon ja siihen laittanut muutaman chipboardin ja tommosen sateenkaaren ja pienen rusetin ja tonne laittanut tommosen raffelin taitelu ja ommellut sen ompelukoneella ja ton hello-sanan siihen päälle ommellut. Ja sitten tää aukeaa tällä tavalla tämmöiseksi kirjaksi tai kansioksi tai mikä tää nyt sitten onkin. Takakanteen mä en laittanut mitään muuta kuin ton oman nimimerkkini tonne ja tässä mä olen koristellut nämä alimmaiset taskujen päällyset. Siinä on ihan chipboard-kuvio ja vähän tuommoista kultanauhaa ja sitten mä tein tämmöisen banneri koristeen ja sitten tai embellishmentin tai miksi sitä nyt sitten sanookin. Ja aika tavalla samanlainen on täällä toisella puolella, että siellä on chipboard-kuvio ja sitten on tuommoinen kerrostettu perhonen ja siinä on kans jo tuommoinen pieni bannerikoriste. Ja sitten näihin taskuihin mä olen laittanut näitä, tässä on lisää näitä tehtyjä bannerikoristeita ja niitä mä olen koristellut. Mä oon leikannut tommosia pieniä kuvia kaiken näköisistä, liimannut tarroja ja pahville ja sitten leikannut niitä sieltä pois. Ja sitten mä laitoin koristeeksi tänne vähän paljetteja tänne sisälle ja sitten tää pohja, niin sen mä oon tehnyt laminaattikalvosta ja laittanut vasiteippiä siihen ja siitä sai tommosen kivan pohjan sille. Ja sitten toinen samanlainen, tässä on vähän erilaiset nämä toi oli tommonen kulmikas ja sitten tää on taas toiseen suuntaan olevat ja sama juttu, samalla tavalla koristeltu ja koristeita ja samanlainen toi taustajuttu tossa.
Ja sitten täältä löytyy, täällä on yksi stanssisetti. Tästä tulee semmonen, tää on nyt joulunen stanssisetti, mutta se ei nyt haittaa mitään, kun ei ole tarkoituskaan ollut mitään kesäisiä stansseja tai muuta, vaan tää oli semmonen stanssisetti, minkä mä halusin hänelle. Tää on Christmas Tree mini-albumi. Ja tästä tulee semmonen, mä oon tehnytkin tästä yhden, Anna-Marialle yhden tämmösen, tästä tulee niinku semmonen mini-albumi, että tähän tulee se rinkula, laitetaan ja sitten jokainen näistä osuuksista on niinku erillinen, että toi on päällimmäinen ja sitten seuraava ja sitten tuossa tulee 3 ja sitten 4 ja 5 ja tässä on näitä koristeosia sitten, niin tää on yksi mun ihan suosikki stansseista. Sitten tänne toiselle puolelle, niin mä oon tehnyt tämmöisiä pieniä klemmarikoristeita. Näin Sarah Cranein videossa hän teki tämmöisiä ja siitä innostuneena halusin sitten itsekin kokeilla tämmöisiä. Nämä on aika moniulotteisia ja tosi pieniä, ihan mun puolikkaan peukalon kokoisia, mutta näitä oli tosi kiva tehdä ja täytyy tehdä uudelleenkin näitä, oikein kivoja ja siellä on sitten jokaisessa tommonen, se on nyt mennyt piiloon näköjään, jokaisesta tommonen charmi siellä sitten, ja sitten mä oon laittanut kiinni ne noilla tommosilla pienillä renkailla. Ja sitten seuraavassa on tehnyt tämmöisiä kukkia hänelle. On kiva stanssi tämäkin. Helppo tehdä ja tulee kivan näköisiä ja kivan kokoisia kukkia. Ja sitten täällä viimeisessä on just näitä raffelikoristeita, mitä on tehnyt sitten vähän värin mukaan sitten koristellutkin ihan, ja siellä on pienet rosetit tuolla pohjalla ja chipboard-kuvia ja perhosia ja pieniä kukkia ja vähän eri värisiä lankoja ja eyelash-trimmia ja semmoista. Ja backtopperiksi laittanut ihan vaan tommosen kartongin palasen taittanut, en mitään sen enempää koristellut sitä, kun se tuli tuolta vähän ulos. Niin semmonen kokonaisuus on tämä ensimmäinen juttu. Mun mielestä tästä tuli oikein kivaa. Ja sitten tämä Travelers Notebook TN. Ja tää on mun ensimmäinen tekeleeni, niin tässä on varmastikin tosi paljon niin kuin parannettavaa ja opin siinä tehdessä tosi paljon seuraavalla kerralla osaan sitten ehkä kenties vähän toisella tapaa joitakin asioita tehdä. Ja mä oon tosi paljon ottanut ideoita Sarah Craneilta ja Paige Evanilta, katsonut paljon heidän videoita ja yrittänyt sitten sieltä ammentaa niitä upeita ideoita sun muita, mitä he tekevät. Ja tässä on ensiksi taas tämmönen dangeli ja tässä on kaiken näköistä, on hyvänen aika. Mitä nämä kilikellot nyt sitten on? No mitä sitten onkin, niin nyt mulla tuli, en yhtään muista mikä tää on nyt sitten. Kilikello. No se on kilikello, sanotaan näin. Tasseli ja sitten on tommosia charmeja. On joulupukkia ja lumiukkoja ja sitten on tommosia palloja ja sitten on tommonen snow globe, tommonen tai miksi se on semmoinen pallo, missä on sitä lunta, kun sen kääntää, niin
sillä lailla heiluu siinä sitten se lumi. Ja päällikansi, mä oon ommellut tänne paljetteja koristeeksi, liimannut tommoset joulupukit, repinyt ihan tietoisesti siis noi reunat ja ommellut ne. Ja sillä tavalla koristellut tämän päällykannen. Sitten ensimmäinen aukeama. Tässä on tämmönen sivulappu. En tiedä mikä tämän tarkoitus tässä on, mutta se nyt on vaan tuollain koristeeksi laitettu. Ylipäätänsäkään tällä kirjalla ei juurikaan ole mitään muuta käyttötarkoitusta kuin omaksi iloksi katsella, että tässä ei ole paljonkaan mitään semmoista, mihin pystyisi niinku kirjoittamaan tai laittamaan kuvia tai mitään semmoisia, että se saattaa olla niiden tarkoitus kuitenkin, että sinne jotain kirjoitellaan tai muuta, mutta senkin sitten oppii, kun tekee useammin. Niin. Sitten on tämmöinen vellumi, joulukuun kalenterisivu. Sitten on ihan vaan yksi sivu tai leikattu pyöreäksi tuosta yhdestä paperikosta. Ja sen sisäosan on koristellut tällä tavalla. Leikannut paperikosta taloja ja puita ja tuon mä olen ommellut läpi ton tähden. Ja sitten siellä on tekstiä ja pieniä bling-blingejä. Ja tähän sivulle näihin lahjapaketteihin, en kaikkiin, mutta moneen niin ommellut tommoset, mikä sen nimi nyt on, French Knock vai mikä se nyt tämän systeemin, mutta sanotaan nyt tommonen narupallukka tai ruusuke tai mikä se on, ja paljetteja laittanut johonkin alle, niin se tuo vähän semmoista näyttävyyttä siihen. Seuraava sivu on, tässä mä oon kanssa näihin tähtiin tehnyt sitä samaa palluraa tähdenvärisillä langoilla niin hyvin kuin niitä on löytynyt iteltä. Ja se on ihan tommonen, ei mitään ihmeen tarkoitusta tälläkään aukeamalla. Tässä sivulla ei ole niinku tämän kartongin koristeeksi mitään muuta. Mä oon laittanut tommosen raffeli. Tämä on itse asiassa saanut Anna-Marialta. Hän on tehnyt mulle tämän nauhan ja sitten laittanut tähän tämmöistä pom-pom-nauhaa. Se on tuossa toisella puolella, ja sitten tässä on tämmönen klemmari, mihin mä oon laittanut tämmöisen, muistaakseni, olisinkohan mä saanut tämän Kanadasta Tiina-Marialta. Joo, muistaakseni häneltä on saanut tämän kuusijutun ja liimasin sen tuohon klemmariin kiinni. Sitten seuraava aukeama. Tähän mä olen ommellut tämmöisen taskun ja siellä on muutamia tämmösiä lappusia. Näihin nyt sit voi tietysti johonkin kirjoittaa jotain tai mitä sitten tehdäkin näillä, niin käyttää omissa askarteluissaan sun muissa tai pitää niitä siellä vaan koristeena. Ja tohon mä oon laittanut pienellä tommosella hakaneulalla tommosen tähden. Nämä on ihania nämä tähdet mun mielestä. Tää on tosi kaunis. Ja sitten seuraava sivu. Täällä on yhden tasku, mikä tulee olemaan, niin sen pieni. Tähänkin olisi itse asiassa voinut vaikka ommella jonkun narun tai virkata jonkun narun ja laittaa sen tähän tai sitten laittaa tähän roikkumaan jonkun pienen jutun, mutta se jääkö nyt tällä kertaa ihan tommoseksi. Ja seuraavassa sivussa on taas ommeltu näitä pieniä juttuja ja lumihiutaleita ommeltu myöskin tänne
tänne koristeeksi. Sitten seuraava sivu on taas pelkästään sen mielenkiinnon takia, niin mä olen ommellut näitä, tässä on siis alla menee nämä tämän väriset raidat, niin ommellut ne sitten tuommoisilla pistoilla. Ja seuraava sivu, niin siinä ei ole muuta kuin tommonen klemmari taas. Ja tää on myöskin Tiina-Marien tekemä tämmönen paffi sydän. Täällä on pumpuli sisällä ja hän on käsin ommellut nää. Nää on tosi ihania. En ole raskinut. Tää on ensimmäinen, minkä mä käytän, vaikka siitä on jo varmaan 4 vuotta, kun mä oon saanut ne, mutta en ole raskinut juurikaan käyttää. Ja sitten seuraavalla sivulla niin on vaan taas tämmönen erivärinen pompom-nauha ja siihen mä oon liimannut ton washi-teipin tohon noin koristeeksi. Sitten on tämmönen shaker-sivu. Taas ei mitenkään niin kuin tarkoituksenmukainen tai semmonen, että täällä olisi jotain käyttötarkoitusta. Tää on ihan vaan tämmönen niin kuin lähinnä koristeeksi tähän näin tehty. Antamaan vähän mielenkiintoa tähän kirjaan. Sitten on tämmönen lumijukkosivu. Mä oon tästä kartongista leikannut aina tämän samasta kohtaa tämän lumiukon, mikä tässä alla on, ja sitten laittanut sen noilla kohoteipeillä siihen päälle ja sitten lisännyt muutamia glitterilumihiutaleita sinne joukkoon. Sitten tässä on samalla tyylillä tehty tämmönen tekstisivu ja se on kans laitettu leikattu sama teksti ja laitettu se kohoteipeillä ja sitten muutamia puolitimantteja sinne. Sitten tässä on sivu, missä mä olen kaikki nämä stanssannut sillä semmosella tämmöisellä stanssilla, mikä tekee just tämän näköisen niin nämä kaikki palaset ja liimannut ne siihen ja sitten laittanut siihen päälle vaan tuon Merry Christmas. Siellä on pohjalla vaaleanpunainen foami ja sitten mustalla laittanut ton tekstin tuohon noin. Ja sitten tänne sivuun on ommellut ja liimannut noi tommoset pienet täkit tai tommoset, miksikä noit nyt sit sanookin. Sitten on samantapainen tai siis samanlainen sivu kuin oli tämäkin, niin löytyy täältä toiselta puolelta. Tässä on taas nämä lumiukot tällainen kohoteipeillä ja sitten siinä on glitterillä foami tuolla alla ja glitterikartongissa leikattu toi snow ja sitten glitterisiä noita lumihiutaleita. Ja sitten tässä on toinen puoli tästä. Tämä on niinku tämmönen kaksiosainen tasku ja täältä mä on sitten laittanut sen kiinni tuolla fusetuulilla ja tähän sitten laitoin tommosen klemmarin ja täällä sisällä on tämmösiä efemeroja, mitkä mä oon sitten myöskin ommellut ton kultalangalla ja sitten liimannut sinne taustalle ton pahvin ja tässä laitoin ompelin tommosen siksakin tonne ja sitten ommellut noin lahjapaketit vähän koristeellisemmaksi ja sitten laittanut tuohon kuuseen tommosen niinku kukkanauhan tehnyt siihen ja sitten täällä on muutama ihan tämmönen, mille ei ole tehty mitään, niin saa itse sitten tämmöisiä täkejä, mitä saa sitten itse laittaa miten haluaa tai käyttää mihin haluaa ja koristella miten haluaa. Niin ne löytyy sieltä.
Noin. Sitten on ihan tämmönen sivu, mikä on vaan niinku tavallaan tämän taustana, niin se on nätti siinä. Ja sitten on samaten tämmönen ihan, ei mitään tähän voi sitten itse, jos haluaa, niin laittaa jonkun just valokuvan tai 2 valokuvaa tai jonkun paperi, mihin on kirjoittanut jotain, sen laittaa vaikka nitojalla tai klemmarilla kiinni ja sitten itse, niin että vähän on jättänyt sillä lailla, että itselläkin on mahdollisuus vähän tehdä jotain tämän sisältöön, niin kuin itsekin vaikuttaa. Sitten on tämmöinen taskusivu ja siinä on koristeena tommonen pyykkipoika ja tässä on tää velcro ja sitten täällä sisällä on muistaakseni enamel dotseja. Joo, täällä on tämmöiset. Sinne ei oikein mitään kauhean paksua mahtunut, kun se on ihan tommonen ohut sivu vaan. Niin. Ja muutenkin kun tää kirjanen on jo itsessään jo aika paksu, niin ei kauheasti mitään semmosia leventäviä sivuja tai semmosia voi. Ja sitten tässä on taas pom-pom-nauhaa tässä reunassa. Ihana tämmöistä vaalean punavalkoista. Sitten on tämmönen sivu, mihin on vaan laittanut ommellut just näitä lumihiutaleita tänne kiinni ja sitten muutamiin paikkoihin tommoset solmut taas. Ja sitten tässä on tää tasku, minkä tämä toinen reuna on täällä, kun se on sitten ommeltu tässä on tää hetkinen, missä tässä on tää keskiosa, se on tässä näin. Tässä on tää keskiosa joo, niin tää on ommeltu tästä käsin tällä tavalla näin. Niin täällä on sen toinen puoli ja tänne mä tein tämmösiä villejä kuusia, että vähän tämmösiä värikkäitä tai tämmösiä, mitkä ei nyt ihan ole oikein kuusen, mutta eipä tässä askartelussa mitään oikeutta tarvi ollakaan, kun fantasiaa tää on muutenkin. Niin tämmösiä stanssasin tuon pohjan kartongista ja sitten erilaisia kuusimalleja ja sitten ompelin ne tuosta keskeltä yhteen. Tässä on vähän eri mallisia tehty ja sitten on tietysti tarkoitus, että ne vähän sitten käytössä, kun niitä käyttää, niin laittaa tuollain kolmiulotteiseksi. Tässä on erilaisia variaatioita näistä väreistä ja 2 eri mallia on. Niin mun mielestä näistä tuli ihan tosi kivoja. Täytyy tehdä itselleenkin näitä ja sitten hyödyntää näitä jossain askarteluissa. Sitten on ihan tämmönen sivu. Itse asiassa mä voisin ottaa tuolta yhden tommosen, niin näkee. Tähän mun on itse asiassa pitänytkin laittaa varmaan tänne. Täytyy vielä laittaa ennen kuin mä laitan tämän postiin, tässä on tämmönen tagi ja mä oon laittanut siihen tommosen eiletin ja sitten tommoset koristeet ja narun siihen, niin tää toimii niinku taskuna, että tänne mun täytyy nyt sitten laittaa vielä tänne taskuun jotain. Mutta tänne voi niinku itsekin sitten laittaa just jotain muistiinpanoja tai mitä sitten haluaa, niin semmosia. Ja sitten tässä sivulla on ihan koristeena vaan tommonen kuusiklemmari ja sitten on tämmönen sivu, mihin on tehnyt noi taskut tuossa paperista, repinyt sen reunan ja sitten ommellut sen ja ommellut ne tähän kiinni ja
saanut siihen taskun. Ja täällä on nyt sitten tämmöisiä, just mihin voi kirjata jotain, jos haluaa itselleen jotain muistiinpanoja tehdä, niin täältä löytyy näitä tämmöisiä kattopartteja sun muita efemeroja tai kuvia, niin ne löytyy sieltä. Ja sitten on taas sivu, missä olen paljetteja ja sitten näitä solmuja ommellut tähän ihan vaan koristeeksi. Ja tässä on tämä toinen puoli tästä alun sivusta. Niin se on tämän näköinen. Samanlainen, leikannut noita taloja ja kuusia paperikosta ja sitten toi on ommeltu toi tähti. Ja tänne mä oon laittanut Merry Christmas Puffy Stickersillä. Ja sitten viimeinen sivu, missä on myöskin tommonen, tonne mä oon laittanut tommosen snow-koristeen ja tämä on myöskin tämmönen tasku, että tännekin voin laittaa sitten vielä jonkun viestin Anna-Marialle. Ja viimeinen sivu on sitten täynnä näitä lumihiutaleita ja paljetit siellä alla ja sitten toi solmu siinä päällä. Että ainut mikä mulla on tässä nyt vielä tätä videoa kuvatessa tekemättä, niin tähän täytyy tämä kiinnityssysteemi kehittää jollakin tavalla, että mä oon nyt pitänyt ihan semmoista narua vaan tässä, mutta mä todennäköisesti vaan kieritän tähän ympärille muutaman kerran jotain nauhaa tai narua ja laitan siihen sitten roikkumaan jonkun koristeen ja en mitään sen enempää, että aika pullea kirja mutta tätä oli todella kiva tehdä. Alus tuntui, että tästä ei tule yhtään mitään, että tämä tuntui ihan epätoivoiselta ja täällä näkyy tämä ompelu tässäkin tämä ei ole mitenkään niin kuin kaikkien sivujen keskellä ja sitten myöskin kärsii vähän noi tehdyt reijät ja samaten tässä on niin paljon näitä sivuja liimattu yhteen, kun tässä tämän tietysti taustana on ne solmut ja ompeleet sun muut ja samaten kuin tämän, niin niitähän ei voi jättää niin kuin tällainen yksittäisinä sivuina, että ne on sitten pakko laittaa niin kuin yhteen. Tämä ulkonäkö sitten vähän tällainen kärsii tästä kiemurtelusta ja sun muusta paperin muokkautumisesta ja semmosesta, mutta noin pääsääntöisesti mä olen tosi tyytyväinen tähän, mutta aina on parannettavaa ja tietysti seuraavalla kerralla niin varmasti tulee hoksattua niitä, mitä tässä nyt jäi niin kuin uupumaan tai jollakin tavalla oli vaikea toteuttaa, niin seuraavassa TN:ssä sitten se onnistuu ehkä taas sitten helpommin. Mutta tämmöiset työt on nyt valmistunut tässä tämän syksyn aikana ja talven aikana, että hyvä, että sain valmiiksi ja tammikuussa on hyvä aloittaa sitten taas ihan puhtaalta pöydältä, niin saan nää eteenpäin, niin ei ole itseäänkään vaivaamassa sitten täällä tämmöiset puolitekoiset hommat. Mutta seuraavaan kertaan taas. Heippa!